Mikko Tolvanen, IFK tänään parempi, kommentit pelistä. No en tiedä oliko parempi, mutta oli tehokkaampi. Että mun mielestä hallittiin kyllä peliä, mutta ei tehty maalia ja kaveri teki sitten melkein joka paikasta. Miten maalivahti suhtautuu tällaiseen peliin, missä pari erää tulee yhteensä 6 torjuntaa ja sitten kolmannessa yhtäkkiä myllyy päälle, niin miten sä suhtaudut tällä? No ei tietysti helpoimmallinen tilanne on, mutta kaikkea pitää valmistautua, oli sitten 40 vetoa tai 10, että ei se mikään selitys on. Onko HPK sun mielestä muuten pelannut hyvin tällä kaudella? No kyllä, me ollaan pääsääntöisesti pelattu taistelevaa, hyvin puolustettu ja sillä lailla, että pääsääntöisesti ollaan pelattu hyvin kyllä. Onko Kopissa ihan hyvä fiilis? On joo, tosi hyvä. Ja sun oma kausi myös lähtenyt kiitettävästi käyntiin. Oot ykkösveskarina tällä hetkellä enemmän pelejä, niin mitä suhtaudut siihen tilanteeseen? No en mä sitä sillain roolia mieti, että aina kun kasketaan maaliin, niin yrittää parhaansa. Että täällä on kuitenkin ihan vireä kilpailutilanne käynnissä vielä tällä hetkellä. No kyllä mun nähdäkseni joo. Ja HPK on sanonut, että ei hanki NHL-pelaajia. Mitä mieltä sä oot tästä? No ei me muista ketään tarvita. Meillä on hyvä jengi ja kilpailua pelipaikoista, että turhaa tänne ketään on sekoittaa pakkaa.